Tadam, Raapori-jakso, ties mikä luku, en tiedä. Mikä luku se on? Tiedätkö sinä? 368. Hei. Noin. No hei. Mikä tulisi mieleen? No sanotaan 368. Ei mikään. Muuta kuin osingot. Ai jaa. 368 mahdollista saada osinkoa, ehkä. Niin. Mitenkä niin 368? No se on se luku tämän jakson, come on. Niin, okei. Mä ajattelin heti, että 3,6 litrainen V8, mutta hei, kukin tyylillä. Joo, mutta idea on tänään, että käydään läpi vähän osinkoja ja osakkeiden takaisinostoja. Siellä on iso biifi menossa. Niin, biifi tarkoittaa siis tällainen battle. Ai se ei ollutkaan niinku pihvi? Ei. Okei. Okay. Se pihvi on niinku se, no joo, ei mennä siihen, kaikki kuolijat tietää. No niin, mutta hei, myös on pääsiäinen tulossa. Ja sen kunniaksi mä ajattelin vähän kuoria tämmöistä kindermunaa. Ja itse asiassa se kindermunasta, sieltä pullahti ulos Suomen Pankin vuosikertomus viime vuodelta. Häh? Joo. Silläkö me aloitetaan nyt? Sillä, eikö se kuulosta mielenkiintoiselta? Ei tätä lukenut näissä skripteissä tuossa eilen, kun mä nää luin läpi. No hei, jos mä vähän rautan tästä, se on otsikoitu tässä, siellä on kaikkea höpölöpö siinä alkuun. Siinä Suomen Pankin vuosikertomuksesta kyllä, mutta vuodelta 2023. Eli viime vuoden Suomen Pankin vuosikertomus. Ihan tuore. 4 päivää tuore. Jotain semmoista. Yes. Ja sitten siinä on 100 sivua kaikkea ihan turhaa höpölöpöä siinä alkuun. Okei. Mutta sen jälkeen alkaa tapahtua. 100 sivua höpölöpö? 100 sivua ihan höpölöpöä siinä alkuun. Okei. Mutta sen jälkeen sitten otsikko, että Suomen Pankin taseessa on rakenteellinen korkoriski. Oho. Osto-ohjelmilla ja luotto-operaatioilla luotu likviditeetti näkyy Suomen Pankin taseen vastattavaa puolella keskuspankkitalletuksina. Eurojärjestelmä päättää liikepankkien keskuspankkitalletuksilla maksettavan korkotason rahapoliittisen perusteen. Korkopäätös vaikuttaa välittömästi Suomen Pankin korkokustannuksiin. Korkokustannuksiin? Joo. Rahapoliittiset saatavat ovat sen sijaan pääosin kiinteäkorkoisia. Näin ollen talletukselle maksettavan koron nosto heikentää Suomen Pankin korkokatetta. Tämä ero taseen, varojen ja velkojen korkosidonnaisuudessa aiheuttaa rakenteellisen korkoriskin Suomen Pankin taseeseen. Eli hetkinen, siis keskuspankki, niillä on pankkitilit liikepankeille. Eli liikepankit voi niinku tallettaa fyrkkaa keskuspankkiin. Kyllä. Ja nyt näille tileille maksetaan ihan muutaman prosentin kuitenkin siis ihan oikeata korkoa. No tässä, kato hei, onhan korot on ihan niin. messevillä tasolla tällä hetkellä. Niin, ja se tarkoittaa sitä, että keskuspankit joutuu maksaa näistä rahoista, mitä sinne keskuspankkiin talletetaan, niin about markkinaehtoista korkoa. No suurin piirtein. Yes. Mutta nyt sitten kun ne on sijoittanut, ne on ostanut määrällisen elvytyksen keinona, ne on ostanut, niin kuin imuroinut maailmasta, Suomen Pankki on imuroinut Suomen valtion papereita ja niin kuin tässä mennä vuosina. Jolloin korkotaso oli 0, niin ne ei siis käytännössä saa mitään korkotuottoa. Tai matalaa. Tosi matalaa, ja sitten toisaalta ne joutuu maksamaan korkeaa tai korkeahkoa korkokulua siitä, että liikepankit tallettaa heille fyrkkaa. Kyllä, ne ei saa tuottoja, mutta joutuu maksaa helvetisti. Tällä hetkellä heidän Suomen Pankin perusbisnes on ihan kuralla. Mä jatkan tästä vielä. Okay. Rahapolitiikan toteutukseen liittyviä kiinteäkorkoisten velkakirjojen ostoja tehtiin pitkään matalalla tuottotasolla. Auta armias. Kuka osti ne matalalla tuottotasolla sinne? Vuoden 2022 toisella puoliskolla eurojärjestelmän ohjauskorot lähtivät nousuun ja koronnostot jatkuvat vuoden 2023 aikana. Korkojen nousun seurauksena rahoitusoperaatioiden korko nousi ja myös erääntyvien osto-ohjelman velkakirjojen uudelleensijoitukset tehtiin aiempaa korkeammalla tuottotasolla. Ohjauskorkojen nousussa kuitenkin myös keskuspankkitalletuksella maksettava korko nousi, millä oli edellä mainittuja positiivisia vaikutuksia huomattavasti suurempi negatiivinen vaikutus korkokatteeseen. Ai. Ja vielä viimeinen tämmöinen kappale tästä, että tämän rahoituskustannuksen seurauksena Suomen Pankin vuoden 2023 toiminnallinen tulos oli negatiivinen. Vuoden 2023 lopun tilanteessa valitsevien korko-odotusten perusteella toiminnallinen tulos pysyy myös lähivuosina negatiivisena. Taseen rakenteellinen korkoriski pienee rahapoliittisista syistä ostettujen kiinteäkorkoisten velkainstrumenttien erääntyessä. Erääntyvien velkakirjojen uudelleen sijoittaminen ylläpitää omalta osaltaan rakenteellista korkoriskiä. Eli nyt kun ne sijoittaa nämä niin kuin matalakorkoiset bondit, mitä ne on ostanut niin kuin taseensa täyteen, niin kun ne erääntyy, niin ne pystyy sijoittamaan niissä saatavat varat
korkeampaan korkotuottoon, eli se niin kuin tavallaan purkaantuu tavallaan tämä keissi, mutta edelleen niin tästä aika pitkälle, niin tosi hitaasti. Et se on niinku se tuloslaskelma Suomen Pankin osalta, se on kuralla tuleville vuosille, ne tietää se jo tällä hetkellä. Mieti tätä. Kun on niin pitkäkestoisia. Mutta hetkinen. Valtionkonttori, siis se, joka edustaa sitä Suomen valtiota, joka laskee liikkeelle Suomen valtion bondeja. Kyllä. Ne nollakorkoiset, mitkä Suomen Pankkikin on ostanut omalle taseen. Sama taho. Niin nämä nollakorkopahvit on nyt Suomen Pankille huonoja sen takia, että ne ei saa mitään korkotuottoja niistä, kun ne samalla aikaan joutuu maksaa korkeata korkoa talletuksista. Joo. Ja silloinhan tämä periaatteessa olisi tosi hyvä Suomen valtiolle ja valtionkonttorille, mutta valtionkonttorihan meni muuttamaan nämä kiinteät nollakorkolainat vaihtuvakorkoisiksi. Eli joutuvat, nyt kun korot on nousseet, niin kuin tiedetään, niin ne ottaa niin kuin kahta pahemmin pataan myöskin sitä kautta. Siis eli valtionkonttori ja Suomen valtio onnistuu ottaa pataan samasta pahvista, josta myöskin Suomen Pankki ottaa pataan. Tämä on kyllä semmoinen jackpot. Tämä voi olla totta. Tämä on pääsiäisyllätys, Martin. Just for you, my friend. Instrumentti, joka pitäisi olla helvetin hyvä, eli sä oot niinku ottanut lainaa nollakorolla, niin se pitäisi olla huono sille toiselle osapuolelle, kun korko nousee. Suomen Pankki on siis ostanut tällaisia nollakorkopapereita taseen täyteen, se on huono niille, mutta Suomessa se on myös huono lainanottajalle, koska lainanottajan suuressa viisaudessa on päättänyt, että tämä takuuvarma nollakorkolaina, niin vapataan ne kiinteät korot vaihtuvakorkoisiksi. Kyllä. Tästä oli jakso Alexa Heurlinin kanssa parikymmentä jaksoa takaperin, eikö niin? Joo. Kuunnelkaa se on, mutta ottakaa buranaa joko, tai lähtekää jonnekin salille tai tarpomaan jonnekin metsään tai mitä tahansa. Umpihankeen, silleen, että... Mä lupaan, että teillä on niinku lihakset kipeänä huomenna sitten. Mutta se hei, jos nyt nopeasti vielä kerrataan sitten, että Suomen Pankin viime vuosi, ne teki korkokatteella yli miljardin turskat. Okei. Eli siis... Eihän se ole mitään Uniperin verrattuna. No eihän se nyt, sanotaan tässä kerrotaan, että se pysyy lähivuosina negatiivisena, eli turskaa tulee varmasti myös tulevina vuosina. Ja mietipä nyt sitä, että kaikki muut pankit, älyttömän hyvässä kunnossa tällä hetkellä, tekee tällä korkokatteella, samalla korkokatteella, niin huipputulos tällä hetkellä. Totta kai. Ja Suomen Pankki, joka on pankkien emäpankki, jonka pitäisi tehdä niin kuin 2 verran sitä tulosta, niin se tekee turskaa. On tämä mennyt hulluksi tämä maailma. On se. Ja eniten mua ärsyttää tässä tämä yllätys. Tämä oli haudattu sinne vuosikertomuksen, sinne liitesivuille, sille 100+ sivulle. Sieltä rupesi vasta kun tapahtuu. Siellä jossain alareunassa niin kuin 4 fontilla tämä on kirjoitettu. Sä varmaan kopioit sieltä ja pastasit Wordiin ja pistit, että okei, että font koko 12. Sitten sieltä tulee, että hetkinen, tällainen tarina. Minkä takia tässä esimerkiksi vaikka alkukirjoituksessa ollut pääjohtaja Rehn kertoo, että anteeksi Suomen kansa, olemme torspoja, tyrimme kovaa. Olemme todella pahoillamme. Miksei se ala sillä tavalla? Siellä oli puhuttu varmaan suurin piirtein Suomen Pankin toimiston CO2-päästöistä ja kaikista, siis ihan semmoista, mitkä ei liity Suomen Pankin toimintaan. 100 sivua kaikkea shaibaa. Ja tämä korejuttu, Suomen Pankin kore, mitä se oikeasti tekee? Miten viime vuosi meni? Niin sitten halastuu sana siellä. Niin. Ei yritetty häivyttää, että hei, älkää katsoko tänne päin. No toisaalta Suomen Pankki on Euroopan keskuspankin paikalliskonttori ja näin ollen niin tällä euroalueella toteuttaa rahapolitiikkaa ja elvyttävää sellaista ja onko se nyt sitten niin paljon väliä, että onko haarakonttori sitten miinuksella vai ei? No tässä on semmoinen homma, että jos mä olisin esimerkiksi vaikka eduskunnan pankkivaltuustossa, mua kiinnostaisi, pitääkö meidän Suomen eduskunnassa kerää joku potti ja pääomittaa kohta Suomen Pankkiin, kun se meinaa kaatuu. Siis tämän tyyppisiä asioita. Ai tämän tyyppisiä. Tämän tyyppisiä pikkuasioita tekisi mieli tietää, mutta en mä tiedä, hei. Hei, tämä ratkaisee, jos vaan pidetään kaikki nyt kollektiivisesti peukkuja
Ja toivotaan, että korko menee taas takaisin miinukselle. Kukaan ei sitä siis missään päin maailmaa usko, mutta joka tapauksessa toivotaan Joko. Niin nyt sitten kun nämä nollakorkopahvit erääntyy, Suomen Pankki saa ne niin kuin taseestaan pois, saa rahat omalle tilille ja sitten sijoittaa ne uudestaan. Niin nyt ne sitten sijoittaa ne tällaisiin korkopapereihin, jolla on niin kuin positiivinen korko. Ja ne pystyy sijoittamaan siis siihen niin, että ne saa positiivisen merkittävän koron siitä. Ja sitten kun markkinakorko laskee nollaan, niin sitten ne tekee helvetisti fiffeä. Myymällä ne pois siinä hetkessä vasta. No hei, mä en nyt pidä tässä henkeä nyt, tiedätkö, että tässä on nyt nähty niin monta tämmöistä valtiovarainministeriö, valtiokonttori, Suomen Pankki, niin tiedätkö, siellä vaan tohtoreiden päät kolisee yhteen, mutta mitä ei tapahdu. Turskaa tulee kyllä. Okei. Mutta se oli hei tämmöinen yllätys. Tätä te ette tilannut, mutta tätä te nyt saitte. Valitettavasti. Mutta sen sijaan se, mikä on nyt käynnissä, se beefi, mitä me luvattiin vähän tässä alkuintrossa. Se battle. Niin nyt itse asiassa se battle ei tapahdu tässä studiossa. Se tapahtuu tuolla medioissa. Parasta aikaa. Medioissa. Siellä on emeritus yksityissijoittaja Erkki Sinkko vastaan professori Peter Nyberg. Ja idea on siinä, niin, että nyt jos et ole huomannut, osinkokausi, ryöppöä täyttä häkää siellä, mutta siellä niin kuin pinna-alla, siellä kattilassa vähän niin kuin porisee sitten, että toinen sanoo, että osingot on sika hyvä, toinen sanoo, että no en mä nyt tiedä, että kyllä osakkeiden takaisinnostot, joka on vähän se yin ja yang, se toinen puoli tästä asiasta, sinnehän ne rahat pitäisi laittaa, se on se parempi. Ja sitten molemmat vaan niin kuin argumentoi sillä tavalla ravihevosläpät silmillään sitä omasta puolestaan. No kyllä mun mielestä se Nybergin argumentointi oli vähän niin kuin sillä moninaisempaa, ei välttämättä niin binääristä, mutta pysytään tässä kuvauksessa nyt kuitenkin. No mun mielestä tässä on niin kuin kiinnostavia semmoisia vastakkainasetteluita sitten. Okei, kaksi tämmöistä kuitenkin professori ja emeritussijoittaja, joka on kirjoittanut kirjoja ja kaikkea tämmöistä, että porukka luottaa molempia sanaan. Et nyt täytyy vaan selvittää, että mikä ihme tästä beefissä on meneillään. No sitten ihan vaan se, että niinku firma voi maksaa tuloksesta osinkoa tai käyttää ne samat rahat osakkeiden takaisinostoon. Ei ole ehkä aikaisemmin puhuttu tämmöisestä asiasta. Nyt käydään sekin läpi tästä. Silloin totta kai vaikutuksia ihan niinku osakkeiden lukumäärään, mitä sillä yhtiöllä enää on. Niin, tai sitten takaisinostoissa. Niin, tai sitten niinku, EPSI, että jos niitä osakkeen lukumäärä vähenee, niin sitten taas tulos per yksi osake nousee, mahdollisesti osakkeen hintakin nousee siinä samalla. Joo, varsinkin jos ne kuoletetaan. Niin. Ja sitten vielä, että totta kai, kuka tätä firmaa omistaa? Isot ulkkari, instikat vai suomalaiset yksityissijoittajat? Kumpi on niinku parempi? Haluatko osinkoa, takaisinostoi? Sillä on merkitystä. Sitten ihan vaan sitten, millä tilityypissä tätä omistat? Sijoitat sä rahastojen kautta? Niin että haluatko, että se yhtiö antaa osinkoa vai takaisinostoi vai mitkä on nämä verovaikutukset, ihan vaan sitten pitkässä juoksussa joku FIFO, first in first out, millä sitä on niin kuin hankittu versus joku hankintahinta olettama. Ja sitten hei, kyllähän meidän täytyy tietää nyt, kun me käydään tämä keskustelu tässä, kumpi vai kampi? Kumpi näistä oikeasti on niin kuin oikeassa, kumpi väärässä? No niin, nyt mulla tulee tällainen poliittinen vastaus, että sehän tähän vähän riippuu, mistä roikkuu. Sitten voihan se olla, että toinen näistä paljastuu sitten, kuninkaalle ei ole vaatteita, että on ihan täys torspo. Niin. Porukka on uskonut siihen toiseen sitten, että niin. Voihan olla molemmat ihan turisteja. Kyllä. Et aina se oikea totuus löytyy tästä studiosta. No mutta hei, eli jos nyt sanotaan, mitä tässä on nyt tapahtunut tässä beefissä. Yes. Eli tässä oli hyvä sellainen alkukertaus, että nämä on se niinku aspektit tässä. Joo. Sinkko. Se on laukonut juttuja. Mä en tiedä, voiko sitä sanoa, että se on niin kuin singon laukaus. Tiedätkö sieltä olalta se? Kessi. Niin. Semmoinen singon laukaus. Niin tämä sijoittaja Erkki Sinkon mielestä osakkeiden takaisinosto pitäisi kieltää. Hän kiittelee, että avokätiset osingonmaksajat pitävät sijoittajat kiinni osakkeessa huonon suhdanteen yli. Okei, no tässä varmaan niin kuin logiikan, luin tuon jutuin, siihen pohjautuen, niin se logiikka on varmaan niin kuin nähdään sellaisena, että kun se osakkeen hinta on käytännössä niin kuin tippunut Suomen pörssissä tässä viimeisten vuosien aikana. Niin osakkeenomistaja harmittaa se siinä. Niin se harmittaa, mutta sitten se on saanut vähän niin kuin aloe veraa avohaavoille siinä osinkojen muodossa.
No joo, mutta mä sain kuitenkin niin kuin 4-5% osinkotuoton tälle mun sijoitukselle, joka on niin kuin siis rihikuivaa rahaa. Niin, mä en haluaisi katsoa sen markkinahintaa, sen mun sijoituksen, mutta hei, mä saan jotain pientä, just tää aloe vera. Aloe vera, joo. Niin, että auttaako se niihin avohavoihin? Niin. Mun mielestä tämä lause on niin kuin siinä mielessä vähän kummallinen, koska eihän sillä ole niin kuin osakkeen sijoittajille kannalta niin kuin oikeasti mitään väliä, että maksaako yritys osinkoja ylipäätään vai eikö se maksa. Että jos se ei maksa, niin se tarkoittaa sitä, että se yrityksen kertyneet voitot investoidaan johonkin lähtökohtaisesti siihen bisnekseen, mitä se yritys tekee, ja ne saa niille tuotoille sen tuoton, mitä yritys muutenkin tekee, ehkä jopa vähän parempaa, koska ne parantaa tuottavuutta ja tämä näkyy sitten osakekurssissa tietenkin, että tulokset paranee ja kasvaa ja onko se osakekurssi mitään merkitystä, jos sä saat osinkoisia, että come on? Niin, siis monihan ajattelee tällä tavalla. Joo, mutta kun sillä ei ole mitään merkitystä. Jos yritys ei maksa osinkoja ja lähtökohtaisesti pystyy sijoittamaan ne rahat uudestaan siihen omaan tekemiseensä, niin sehän tarkoittaa sitä, että se yrityksen niin kuin arvo kasvaa, eikö niin? Kyllä. Kertyneet voitot sijoitetaan uudestaan liiketoimintaan, uusiin tehtaisiin, savupiippuihin, palveluihin, mitä ikinä. Ja sille uudelle tekemiselle saa ihan samaa tuottaa kuin aikaisemmin, niin siis totta kai. Nyt jos ne sitten sen sijaan maksetaan ulos osinkoina, eli todetaan, että hei, me tehtiin miljoonatriljoonaa voittoa, laitetaan pihalle, maksetaan osakkeenomistajille. No mikä se logiikka sille on? No sehän on implisiittisesti kyse siitä, että yrityksellä ei ole näitä keinoja investoida mihinkään tuottavaan. Niillä on niin kuin ylimääräistä fyrkkaa ja maksetaan ne pihalle. Niin, no vaikka silleen, että 80% tuloksesta tai joku muu semmoinen huomattava osa siitä tuloksesta, että sitä ei todellakaan jätetä siihen firmaan, vaan emme tiedetä, mitä me tällä tehdään täällä, että ottakaa te se osakkeenomistajat pois. Niin. Jotkut niin kuin osakesijoittajat, kuten esimerkiksi säätiöt ja tällaiset, niin kuin, jotka maksaa niin kuin erinäisiä stipendejä ja se on muuta, niin niillähän on tarvetta tällaiselle kassaviralle. Ja sehän on ihan fiksua, että sit sijoittaa tällaisiin yrityksiin, jotka tuottaa tällaista osinkovirtaa, mutta että niin kuin sijoittaja kun sijoittaa, niin sillä ei, niin kuin oikeasti ei ole mitään väliä, että se millä on väliä on se, että minkälaista tulosta ja kasvua se yritys tekee, miten kannattava se on. No mutta mä en silleen osta argumenttia, koska säätiöhän voisi verovapaasti myydä vaikka niitä osakkeita sen verran, mitä se tarvitsisi siihen vuosittaisen. Mutta mä oon kuullut tällaisia niin kuin eletystä elämästä, kun mä oon käynyt myymässä niin kuin sijoituspalveluita, niin jotkut sijoitukset ei ole kiinnostanut sen takia, että niistä ei tule osinkotuottoa. Okei, no selvä. Se on niin kuin hyvän sijoituksen merkki, jos siitä tulee osinkotuottoa. Se on... Siis, en ota kantaa tähän. Kuuntelepa tämä professori Nyberg, tämä nyt vähän jyrähti vastakommenttina tähän Singon laukaukseen. Niin. Eli mikäli iso osa yhtiön omistajista toimii markkinoilla, jossa valitsee takaisinnostoja suosiva verolaki, takaisinnostot ovat sijoittajan kannalta kannattavia. Takaisinnosto voi Nybergin mukaan olla järkevä vaihtoehto myös tilanteessa, jossa yhtiön osake on jostain syystä aliarvostettu. Kyllä, ja näinhän se on. Et verokohteluhan tekee mahdollisesti jonkunnäköistä kiilaa näiden vaihtoehtojen välille, eikö niin? Mutta jos miettii sitä, että se yritys, sillä ei ole mitään hyviä ideoita, mihin laittaa sen niin kuin miljoonatriljoona, mikä se tekee tulosta, niin se voi totta kai maksaa ne pihalle. Tai sitten se voi tehdä niin, että hei, me ostetaan niitä osakkeita veksi ja kuoletetaan ne. Niin se on tämä takaisinosto. Niin silloin tavallaan se on vähän niin kuin hyvä kastike, tiedätkö, että se keitetään se vesi veksi, siitä siitä tulee niin kuin vesihöyry haihtuu pois, eli osakelukumäärä haihtuu pois, ja siitä tulee voimakkaamman makuista, paremman makuista, eli siitä firmasta, se osakkeen omistamisesta tulee tiiviimpää, eli sä omistat enemmän liiketoimintaa yhtä osaketta kohti, kun yritys on ostanut omia osakkeitaan pois markkinoilta ja laittanut ne. Niin se on periaatteessa sama kuin ne pizza, mutta siitä sliceja on vaan vähemmän, koska niitä omistajia on siinä vähemmän. Niin. Se on se logiikka tässä. Juuri näin. Eli sanotaan, että jos on 10 osakkeenomistajaa ja sitten 2 ostetaan niin kuin, niiden osakkeet veksi, niin sehän tarkoittaa se, että tämän yrityksen tuloksella, niin se tarkoittaa sitten, että nämä 8 jäljelle jäävää omistaa nyt
kahdeksannen kesken sitä koko firmaa. Et se on niin kuin siinä mielessä, niin totta kai siitä tulee arvokkaampi siitä osakkeen omistamisesta. Mutta eihän me nyt kuitenkaan, että me halutaan tehdä omaa nimeä täällä Suomen sijoitusmarkkinoilla. Kyllä. Eihän me nyt voida komppaa sit, vaikka olisi kuinka emeritussijoittaja Erkki Sinkko. Me täytyy nyt laukoa nämä Singon kommentit Manrakoon. Ja samalla tavalla proffa, vaikka sä oot istunut siellä nenä kiinni siinä kirjassa kymmeniä vuosia, niin mä kerrotaan, minkä takia tämä takaisinostot ei ole hyvä juttu. Mutta ennen sitä, niin mä vielä kerron, että haluan ottaa tästä Peter Nybergin kommentista, että mieti, jos sulla on niinku firma, joka menestyy suhdanteesta huolimatta. Sitten tulee joku pieni pörssiromahdus, osakkeet tulee tonttiin ja sun osakkeet kans, vaikka niinku sä tiedät siellä firman sisällä, että no suhdanteen mukana, joo. Niin, mutta sun osakkeet tulee tonttiin kans, vaikka sun tuloksentekokyky ei muutu miksikään. No, aika immuunifirma kyllä suhdanteelle. No, kyllä, mutta siis jos leikitään nyt tällainen niin kuin esimerkillä, tällaisella esimerkillä, että tämä olisi mahdollisimman selkeätä, tiedätkö? Joo. Niin jos olisi tällainen keissi, niin jos sä katsot, että hei, että me kasvetaan edelleen 20% vuodessa, tehdään kasvavaa tulosta, kaikki on rock and roll, ja nyt tämä meidän firman saa niin kuin 3/3 hintaan tuolta markkinoilta, niin totta kai se on hyvä ostaa pois. Niin kuin ostaa osakkeita sieltä ja pistää ne, kun sä saat ne niin kuin 70% alennuksella. Niin kyllähän se silloin on fiksua ostaa niitä osakkeita veksiä markkinoilta ja kuolettaa ne. Silloinhan sä synnytät vielä enemmän arvoa. Siis totta kai. Että siis siinä mielessä, niin jos ei edes katso näitä veroseuraamuksia, vaan ihan puhdasta logiikkaa, niin kyllä se Peter Nybergin väittämä on ihan todellakin mielenkiintoinen. No mä luulen, että käytäntö kertoo, että se ei todellakaan mene tällä taktisesti nämä osakkeiden ostot, vaan se on enemmänkin siitä, että samalla tavalla kuin osingot päätetään yhtiökokouksessa, päätetään myös takaisinnostot yhtiön kokouksissa ja sitten, että se on tietty aikaikkuna ja markkinat minne tahansa. Tietty frekvenssi, että sitä ostetaan pikkusen per päivä ja kaikkea muuta, kun sun pitäisi oikeasti ostaa kahmalokaupalla isolta omistajilta silloin kerta heitolla, kun se niin kuin rysähdys tulee, eihän se nyt välttämättä ikuisesti kestä kauaa. Niin. Eihän nyt sillä tavalla niitä ostetaan. Ei, mutta siis tämä oli vaan se pointti, että niinku tällaisessa keississä, että jos ne jostain syystä yritys huomaa, että okei, nyt niinku vaikuttaa siltä, että me ollaan aika halpoja tuolla markkinoilla, niin kyllä se silloin on kannattavaa. No mä veikkaan, että millähän firmalla olisi sellainen valtuutus, että nyt ostetaan, sanotaan vaikka puolet osakekannasta tuosta heittämällä nyt vaan pois ja sitten mitä töidään. Katsotaan, hei, tästä jos nyt käydään eka tämä Singon juttu. Noniin. Singon laukaukset läpi, eli miksi ne ei välttämättä ole osingot ylipäätänsä hyviä? Joo. No tässä on muutama pointti, että ihan vaan, että yksityissijoittajat ne osingot käyttää helposti kulutukseen. Fyrkkaa tulee tilille, niin fyrkkaa mikä on taskussa, niin se raha palaa siellä. Ja Mitä sä oot aina paasannut täällä viimeiset 100 vuotta tässä studiossa? Renta po renttaa. Renta po renttaa, joo. Niin, se ei tuu tässä, että jos sieltä tulee jotain osinkoja ja sä pistät sitten niin kuin sileeksi, viet mammaa vähän baanalle ja huomaat, että no sinnehän nyt se tämän firman 70 tonnia meni. Että. niin, siellä ei tuu sitä renta po renttaa. Joo, siltä osin. Niin. Siltä osin. Niin. Ja sitten hei, ei ennen sitä niin verottaja vienyt omansa. No se oli tässä seuraava kohta, tämä verotehottomuus. Niin. Etenkin tässä arvoisuustilillä. Onhan näitä kaikkea sijoitusvakuutusta ja osakesäästötiliä, missä tämä homma ei näin. Mutta normaalisti yleensä kaikki omistukset on arvoisuustilillä. Ja mä sanoisin, että herra Sinkolla, hän on niin pitkällinen sijoittaja, niin ei ollut olemassa mitään muuta kuin arvoisuustiliä, kun hän on tuolla pyörinyt. Mä luulen, että Sinkko on itse asiassa kriimattu verottajatoimesta niin kuin moneen otteeseen tässä matkan varrella. Jos hän on tosi isänmaallinen ja haluaa auttaa näitä rahanjakajia tässä maassa. Niin, mutta hän just sanoi, että pitäisi niinku että takaisinnostot pitäisi kieltää. Että joku pointtihan tässä täytyy olla, miksi hän tekee näin, koska tämä on todella verotehotonta. Hyvä esimerkki siinä, että keskimääräinen osinkoyhtiö voi olla, että se maksaa 4% osinkoa, vaikka kurssistaan suurin piirtein tämmöinen, niin kuin, että jos on vaikka 100 se lapuhinta, niin sä saat 4 sieltä osinkoa. Yeah. Mutta siitä 4 verottaja ottaa sen 1 pois, eli 25%. Kyllä. Siis se on ihan järkälemäinen kustannus käytännössä siitä, jos mietit sitä, että
itketään, että hei mun rahasto on vaikka 1,5% vuodessa tai ETF 50 beisaria vuodessa, niin siis ostat jotain Suomi-lappui, missä niinku verottaja kriimaa sua oikein edestä ja takaa joka vuosi. Niin ei se renta, niin ei se etene tämmöisellä hommalla. No ei nyt ainakaan yhtä tehokkaasti kuin sijoitusrahastossa. Oot sä Sinkko huomannut tätä, että kaikki mitä bruttona maksetaan, niin se ei nettona tule tilille. No niin. No sitten totta kai tässä ollaan vähän niin kuin eri intressiryhmissä myös mukana. Esimerkiksi vaikka semmoiset suuret ankkurisijoittajat, jotka omistaa 10% pörssiyhtiöstä, niin ne saa verottomana osingot siitä, kun ne kuuluu samaan konserniin. Ja tämän tyyppisiä juttuja, niin että jollakin intressiryhmällä, missä on tämmöisiä omistajia, voi olla, niin kuin, että hei nyt otetaan kaikki ulos sieltä firmasta, koska se on meille verotehokkainta. Mutta ei välttämättä yksityissijoittajat istu tässä samassa paatissa. Niin, samassa paatissa. Että se on se paatti, missä ne ankkurisijoittajat on, niin se on lähtenyt siitä satamasta ajat sitten ja saat siellä rannalla ihmettelet, että miten tässä näin kävi. Kyllä, juuri näin. Et siis, jos omistat kasvuosuudellisia sijoitusrahasto-osuuksia, niin sinne rahastoon kertyvät kaikki osingot, niin ne toki menee lyhentymättömänä uudestaan, sijoitetaan rahastossa oleviin osakkeisiin sillä lailla tasapäisesti, tyypillisesti, varsinkin jos se on indeksirahasto, jos se ei ole indeksirahasto, niin sitten ne saatetaan sijoittaa johonkin yksittäiseen, ehkä just siihen osinkoa maksavaan yritykseen uudestaan, ja silloin verottaja ei ole siellä käsiensä kanssa, näppiensä kanssa kriimaamassa edestä ja takaa, niin kuin sä muotoilit. Eikä niin kuin tiedetään, osakesäästötilillä ei ole näin, ja sijoitusvakuutuksessa ei myöskään ole näin. Toki jos tällaisia vaihtoehtoja on ollut Sinkolla käytössä, niin fine, mutta tässä on niin kuin tietynlaista hördeliä. Joo, eli tämä ei periaatteessa ole se ehkä paras ratkaisu. Mutta sitten jos katsotaan tätä Proffa Nybergin ratkaisua siinä, että hei, hän liputtaa nyt takaisinnostot, että tietyissä tilanteissa voisi olla tosi hyvä, mutta kyllähän nyt Rahapodista tiedetään, että jos me nyt katsotaan vähän historiaa tästä. Sä vähän mainitsit myös siitä, että jos tulee iso dippi, ajoitus, mutta normaalisti se toteutus ei välttämättä toimi tällä tavalla taktisesti, vaan että niitä sitten ostetaan, mihin hintaan ostetaan. Silloin kun firma on hyvät suhdanteet, firma tekee paljon voittoa, tehdään isot valtuutukset takaisinostoihin, ostetaan paljon osakkeita takaisin, mitätöidään ne ja sitten huomattiin jälkikäteen, että ei vitsi, tämähän oli niinku vaikka 10 vuoden korkea jakso, missä se osake pyöri siellä ja ne mentiin mitätöimään, niin se on ihan sama kuin heittäisi niitä seteleitä. Se firma heittäisi seteleitä oikeasti polttouuniin. Kyllä. Meillä on yksi esimerkki tästä Suomi-firmasta, joka teki back in the days näin. Onko? On. Esimerkiksi Nokia. Niin mä en tiedä kuinka monta miljardia isojorban lapioi sinne polttouuniin. Oli ne markkoja tai euroa, mä en muista siihen aikaan kumpi ne mahtoi olla, mutta anyhow. Eikö se nyt käynyt 67 eurossa se Nokian hinta? No 63, 4, 5, 6, 7. Oli se yli 60, mutta idea on se, että Nokia, koska silloin oli paljon jenkkiomistajia ja siellä suositaan, että takaisinosto on tosi hyvä. Se meille sopii, se on verotehokkaampi kuin osinko, että maksakaa mieluummin ne voitot ulos takaisinostoina. Niin just. Ja Nokiahan totta kai te olette iso jenkkiomistajat. Tehän voitte suuttua, jos emme pyöritään näitä takaisinostot. Ei muuta kuin miljardeilla sitten kelattiin sieltä. Heiltä ostettiin itse asiassa varmaan niitä kalliilla niitä osakkeita, pidettiin sitä kurssia hyvin, tuottiin siinä ja sen jälkeen mitätöitiin ne pois. Ja totta kai sitä osakkeiden lukumäärää pieneni, että seuraavan vuonna jos tehdään saman verran tulosta, niin se tulos saattaa kasvaa, kun se jakaantuu vähemmälle määrälle osakkeita. Hyvä homma, mutta ja taas sitten, että hei, osakkeiden takaisinostoon lapioidaan ne pois, mitätöidään ja heitetään rahaa polttouuniin. Niin, siis Nokia teki menestyksekkäästi tätä monta vuotta ja sen jälkeen sitten kun tiedätkö, Glorian ajat oli ohi, osake tuli tonttiin, niin ihmetellään, että hetkinen, saavutettiinko tällä osakkeiden takaisinostolla nyt käytännössä yhtään mitään? Juuri näin. Ja siis pointtihan on just se, että jos osakekurssi laskee ja yrityksen liiketoiminta laskee, niin silloinhan sä poltat ne miljardit siis sen silleään tien, jos sä ostat niitä osakkeita takaisin. Koska sä käytät sitä riihikuivaa rahaa ostakseen niin kun lisää osakkeita, kuoletat niitä ja sitten kun se liiketoiminta tulee tonttiin, niin lainausmerkeissä osinkorahat paloi niin kuin tuhkana tuuleen. Ja kyllä mä oon vähän aistivina, että tässä voi myös olla semmoisia intressiristoriitoja.
jossain firmoissa, joku semmoinen firma, mikä on vähän niin kuin tuuliajolla, että siinä ei ole semmoista isoa ankkuriomistajaa ja johto pystyy vaikuttaa siihen ehkä hallituksen kautta, että mitä suositellaan ja mitä yhtiökokouksessa hyväksytetään ja mikä on johdon ylipäätänsä sitten, mitä on heidän tulospalkkio. No nythän sä pääsit oikein mielenkiintoiseen, koska tiedätkö mikä oli niin kuin kuvaavaa nokialaisille, johtoryhmäläisille? No. Niillä oli osakeoptioita. Kyllä. Eikö? Ja ne osakeoptiot on tyypillisesti ollut sellaisia, että hei, että jos firman osake menee yli 50, niin sä saat ostaa tätä osaketta 50, ja jos se maksaa 60, niin se tarkoittaa, että sä otat vähän lainaa, ostat isolla ja osakkeita ja myyt ne pois. Niin sä oot sen jälkeen Nokia-miljonääri. Niin, siitä sä oot Nokia-miljonääri. Ja mikä on paras tapa nostaa osakekurssia, jos lähdetään siitä, että liiketoiminta niin kuin pysyy vakana taas esimerkinomaisesti, niin totta kai sä ostat osakkeita. Ja sitten kun se on vähemmän osakkeita, jotka pitää kantaa se koko niin kuin sen yrityksen arvon, niin se tarkoittaa sitä, että osakekurssi joustaa ylöspäin. Jolloin sä tietenkin, kun sulla on nämä tolkuttomat optiot niskassa, niin sittenhän sitä fyrkkaa tulee ikkunasta ja ovista. Tämä on riskillinen, että ei kannata nyt niin kuin sokesti luottaa nyt profa Nybergikään tässä sitten, että jossakin firmassa voi toimia, jossakin ei toimi ollenkaan. Mutta niinhän hän sinänsä kyllä sanoi, että tämä ei toimi joka paikassa. Ja jos ylipäätänsä osakekurssi on oikein hinnoiteltu, niin ei sit välttämättä kannata myöskään. Mun mielestä Jenkeissä jotkut yhtiöt jopa niin rakastunut näihin osakkeiden takaisinostoihin, että ne laskee niin kuin bondeja liikkeelle, että saa niin kuin lainaa. Niin. Et vaikka olisi kannattavaa perusbisnes, mutta tiedätkö, että tehdään niin kovalla volyymilla sitä osakkeiden takaisinostoa. Niin. Että huhhuh. Sitten sillä on myöskin signaaliarvoa tietenkin, että jos yritys näkee, lainausmerkeissä sisäpiiriläiset näkee, että tämä firma menee hyvin, eli luodaan arvoa sillä, että ostetaan niitä osakkeita, luodaan niin kuin, siis lisäarvoa sillä, että ostetaan niitä osakkeita takaisinostona, niin se on niin kuin hyvä juttu. Ja sitten vaikka ei olisikaan näin, niin kun ne kuitenkin tekee näin, niin se antaa sellaisen mielikuvan markkinoille, että okei, sisäpiiriläiset oikeasti tosiaan uskoo tähän touhuun. Ja yrittää hampain kynsin haalia fyrkkaa joka suunnalta, että voi ostaa niitä osakkeita takaisin. Ja sitten on myös semmoisia firmoja, että joissakin kovasti ostellaan näitä takaisin, mutta sitten se firma saattaa ostaa omilla osakkeilla tai jotain toisia firmoja, että periaatteessa osakemäärä aluksi niin kuin supistuu, mutta sitten se yhtäkkiä se tulee iso pumpsi, kun sä ostat jonkun ja lasket liikkeelle uusia osakkeita, joita taas ostellaan takaisin. Ja tiedätkö, tulee semmoinen peli, että siellä ei kukaan osakkeomista tiedä, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Se tasearvo on aika jännä määrä siinä vaiheessa jo, kyllä. Niin. Et siinä on sekoitetaan se pakka oikein huolella. Kyllä. Mutta nyt on pakko sanoa semmoinen homma, että Rahapodissa me ei ikinä vaan keskitytä siihen, että me vaan pällistellään, mitä täällä markkinoilla tapahtuu, vaan meillä on oikeasti jotain ratkaisuitakin. Aina. Mites olisi Suomen kannalta? Sopisiko nyt tähän taloustilanteeseen se, että lopetettaisiin sekä osinkojen maksut ja sitten nämä takaisinostot? Eli, ja kolmantena vaihtoehtona, kun nyt on kyse siitä, että on firma, silloin oli viime vuosi voitollinen, tuli kassavirtaa, tuli tulosta. Nyt mä mietin, että mitä me näillä tehdään, maksetaanko osinkona ulos vai ostaako osakkeita. Mitä jos vaikka se firma sijoittaisi ne? Siis se on nimeltään investointi. Joo, kyllä. Se firma, onko sillä firmalla mitään ideaa, että millä sä saisit vaikka oman pääoman ylittävää tuottoa tai edes sen verran tuottoa, että mitä sä saat niinku tulosta tehtyä. Siis onko mitään investointikohteita, mihin mä voisi käyttää? Tämä on mun mielestä niin kuin sinänsä tällainen niin kuin helposti ylenkatsottu kysymys, koska markkinoilla tai ylipäätänsä kun puhutaan siitä, että Suomi nousee, millä me saadaan se niin tällaiset niin kuin valkokaulustyypit niin sanoo, että no kun täällä on niin kuin joustamattomat työmarkkinat, niin tämä homma ei lennä ja täällä ei pysty tekemään ja tänne ei kukaan halua investoida, koska täällä tulee lakkoja liskaa ja sitä ja tätä ja tota. Ja sitten ne taas toisella puolella pöytää sanoo, että hei, että te olette kaikki tunareita, kaikki yritysjohtajat, että niin kuin, ootteko te investoinut yhtään, investoikaa nyt jumalaut lisää tähän maahan, niin me saadaan tämä Suomi nousuun, että mitä te maksatte noita syntyneitä voittoja ulos? Niin kuin jollekin miljonääri, joka sitten menee niin kuin ostaa joku helvetin iso niin kuin risteilijä, joka paskantaa tämän ilmakehään vieläkin huonompaa niin kuin kondikseen
onkokin, että joku Bill Gates sanoo, että hän käyttää 9 miljoonaa vuodessa siihen, että ostaa niin kuin, ekologista bensaa sille omalle 5 omalle lentokoneelle, mutta niin kuin, hei, jos meidän täytyy olla isänmaallis, meidän täytyy kannattaa ajatella niin kuin tätä meidän yhteisen talouden hyvää, niin mitä helvettiä tämä homma on, että voittoja maksetaan ulos firmasta, että miksi ne ei investoi? No siis se lyhyt vastaushan tähän on ollut se, että jonkun aikaa, että monella suomalaisella yrityksellä on ollut lainausmerkeissä ylikapasiteettia. Eli se, kun siellä savupiiput jyllää ja yhdestä ovesta tulee niin kuin komponentteja sisään ja toisesta tulee komponentteja ulos, niin tavallaan se kapasiteetti, mitä siellä niin kuin savupiipputehtaassa on, niin se käy niin kuin puoliteholla. Eli sinne voisi 3 vuoroa duunia, mutta siellä on vain 1 tai 2 vuoroa pyörii siellä tehtaassa. Juuri näin. Eli ne voisi niin kuin kolminkertaistaa sen tuotantonsa vaan vääntämällä niin kuin jostain namiskukkelista potentiometristä vähän lisää hönkää siihen tehtaaseen, jos olisi kysyntää. Mutta kun ne ei mene kaupaksi sellaista kysyntää, kukaan ei halua niitä tuotteita, niin ne ajaa niitä tehtaita, lainausmerkeissä tehtaita, tuotantoa, oli se mitä nyt tahansa, tuotteita tai palveluita. Mutta se on helppo ymmärtää, että tehdas esimerkiksi. Just näin. Se menee niin kuin puoliteholla. Ja jos se on näin, niin eihän se niin ole. Eihän niin kuin markkinatalous, joka on kuitenkin se tehokkain rajallisten resurssien jakajamekanismi, tästä tuskin kukaan on eri mieltä, niin varsinkin jos haitat myöskin verotetaan niihin tuotteisiin ja palveluihin, mistä on puhuttu aikaisemmin, niin eihän kukaan nyt investoi vaan niin kuin isänmaallisuutta laittaa, hei, että meidän tämä yksi tehdas käy puoliteholla, tiedättekö mitä? Me investoidaan toiseen tehtaaseen, joka sitten vaan seisoo tyhjän pattina, koska me halutaan olla isänmaallisia. Ja sitten kuitenkaan se on niin kuin kiinni, se ei ole käynnissä, koska kukaan ei osta niitä rensseleitä. Eihän näinkään voida tehdä. Eihän. Että investoidaan vaan investoimisen takia, vaan se pointtihan on se, että silloin investoidaan, kun nähdään, että se kannattaa, että se kannattavuus paranee syystä tai toisesta. Ja se voi olla niin kuin sitten tehokkaampi tehdas. Niin kuin tässä on tällainen iso tehdas, sitten ostetaan puolet pienempi tehdas, joka työntää 2 kertaa enemmän tavaraa ulos kuin tämä iso tehdas. Ja silloin me saadaan aikaiseksi enemmän tai parempaa vähemmällä, eli tuottavuuteen, fine. Mutta mun pointti on se, että ollaanko me nyt samaa mieltä tästä, eihän kukaan investoi, jos se ei ole siihen, että saadaan lisää tuotantokapasiteettia tai niin kuin ylipäätään vaikka saisi uusia tuotteita tai uusia palveluita, jos niille ei ole kysyntää. Eihän. No ei. No niin. Mutta siitäkin huolimatta, niin sitten voi kysyä, että no onko niinku meillä ideat loppu? Että ollaanko me vähän niin kuin sillai, niinku complacent? Että hei, että tässä nyt tämä meidän firma ja me tehdään nyt tämän näköistä namiskukkeliin ja ei me nyt mietitä ihan hirveästi, miten tätä voisi kehittää tai mitään muutakaan, vaan tehdään nyt tätä niin kuin auringonlaskubisneksenä niin kuin tuonne päätyyn asti ja maksetaan vaan helvetisti osinkoja pihalla. No mietipä nyt tätä, hei, yhtiökokoukset. Se on se ainoa foorumi vuodessa, kun tämmöinen yksityissijoittaja pääsee oikein kunnolla sen toimivan johdon ja hallituksen sarveiskalvoilla. Niin, siis sille, että esittää kysymyksiä, että nyt haluaa tietää, että onko teillä yhtään tämmöistä tuottavaa investointia, että sen sijaan, että ne maksetaan osinkoina ulos tai ostetaan niin kuin näitä takaisin osakkeita, niin eikö mitään sijoitusta, mitään investointia, mihin ne rahat olisi voinut laittaa, joka olisi tuottanut sitten, sanotaan nyt vaikka tuplaan tai triplana sitten tämän potin takaisin ajan kanssa. Niin. Eli nyt on semmoinen, että kun on yhtiökokous kutsu tullut, niin siinä on mahdollisesti, että hallitus esittää osingoksi jotain tai esittää takaisin, osakkeiden takaisinostoksi jotakin. Ne on vaan esityksiä. Siinä kokouksessa päätetään, mitä oikeasti tehdään. Joo. Eli nyt vaan marssitte sinne kevään yhtiökokoukseen, vaaditte puheenvuoroa ja haluatte nyt esitätte sillä tavalla, että sen sijaan, että näitä osinkoja makeltaisiin nyt ulos tai osakkeita takaisin nosteltaisiin, me halutaan nyt, että kerrotte, mihin nämä voisi sijoittaa, jotta voidaan äänestää siellä sitten paikan päällä, että sen sijaan, että tulee osinkoa, ne sijoitetaan tuottavasti. Kyllä. Siitä tulee sitä renttaporenttaa. No sehän on just näin. Mutta se täytyy myöskin sitten kuitenkin sanoa, että jos ei sellaisia investointikohteita ole,
niin sekin on tällainen klassisen taloustieteen niin kuin agenttikustannus, eli tällainen kustannus siitä, että yritysjohto toimii suboptimaalisesti osakkeenomistajan näkövinkkelestä, niin on se, että aletaan niin kuin vaan istua sen rahakasan päällä. Koska kun sitä rahaa sitten yhtäkkiä on niin kuin puolet koko firman arvosta, niin se tuottavuushan laskee siinä, se osakkeen tuotto-odotus laskee sitä mukaan, koska se rahahan nyt tuottaa riskitöntä korkoa ja jos puolet siitä jos yritys tuottaa sanotaanko 10% tuottoa investoidulle rahoille, jotka on siis oikeasti töissä käyttöpääomalle, niin jos siellä sitten yhtäkkiä on puolet rahoistaan kiinni jossain korkosijoituksessa tuottaa 2, niin haastumirke se tarkoittaa sitä, että sen yrityksen tuottavuus laskee. Ja se on niin puhutaan agenttikustannuksesta, eli siitä, että yritysjohto toimii suboptimaalisesti omistajien näkövinkkelistä. Ja tyypillisesti puhutaan siitä, että ne niin kuin passivoisi, niin tulee kermapeppuja siitä porukasta. Niin on niin kuin helppo olla, kun niillä on helvetin paljon rahaa, niin se firma pyörii niin kuin pyörii ja ei tarvitse olla huolissaan, että mitään tapahtuu. Voi ottaa niin kuin löysin ranteella, että jalat pöydälle, sulkee Teamsit ja kaivaa nenää ja miettii, mitä huomenna tehdään Bonarella. Eli sekään ei ole hyvä asia. Mutta se kaikista niin kuin tiukin juttu, niin olisi, mun mielestä tätä keskustelua voisi oikeasti käynnistää, että onko se nyt tosiaan niin, että niin kuin nämä suuret osingon maksajat, onko se oikeasti, niin tätä keskustelua voisi käydä, onko se oikeasti niin, että niin kuin ideat on niin loppu, että ei niin kuin mailla halmellakaan sellaista ajatusta, että ne fyrkat voisi sijoittaa vähintään yhtä kannattavasti kuin mitä se yritys on tällä hetkellä, vai voisiko siinä jopa synnyttää tuottavuusloikkaa? No mietipä nyt tätä. Rumpujen pärinä. Kyllä. Mutta mietipä nyt tätä, että jos siellä yhtiökokouksessa yksityissijoittaja tekee tätä puheenvuoroa toimivalle johdolle, hei, onko teillä mielessä yhtään investointi-ideaa, josta te saisitte vähintään saman tuoton kuin nytten, niin luuletko, että se jos vastaus on ei. Niin sille, sehän menee koko toimiva johto vaihtoon siinä vaiheessa. Jengi katsoo ihmeessä, että mitä ihmettä, että ideat on täysin loppu ja nyt vaan niin kuin tämä käydään ja tämä näytelmä käydään loppuun ja osingot tuossa tilillä ja that's it. Sille, mutta tämä on ihan toasterissa tämä porukka tässä. Tästä ei irtoina yhtään mitään. Joo. Eli siis niin kuin yhteenvetona tässä voisi sanoa ehkä näin tästä aiheesta, että niin kuin se, että niin kuin maksaako yritys osinkoa ulos, tekeekö se osakkeiden takaisinostoja vai investoiko, niin nämä asiat kaikki riippuu monesta eri tekijästä. Valitettavasti se on niin kuin just näin, mutta lähtökohtaisesti se on niin, että yritys pitäisi investoida ne kertyvät voitot vielä kannattavammin kuin mitä se pystyssä oleva liiketoiminta on just sillä hetkellä. Ellei pysty, niin ne rahat pitää maksaa pois, että et sä löysisty. Ja sä voit maksaa ne pois maksamalla osinkoja tai ostamalla osakkeita takaisin. Kumpaa sä teet, siihen vaikuttaa verokohtelut. Ja sitten ziljona muuta asiaa takana siinä ostossa, varsinkin sitten se, että onko osakekurssi poikkeuksellisen halpa. Ajoitus vai onko jo yritysjohdolla niin kuin tolkuttomat osakeoptiot niin kuin niskassa, niin että pitäisi saada se osakekurssi nousemaan. Sinänsä mä luulen, että näissä, jos ne vähänkään on fiksusti mietitty nämä osakeoptiot, mitä johdolle on annettu, niin niissä on huomioitu mahdolliset takaisinnostot niin, että se optioiden toteutushintaa hilataan ylöspäin sitä mukaan, jos siellä ostetaan niin kuin osakkeita pois markkinoilta tai kuoletetaan, mutta että ei välttämättä, se täytyy katsoa. Ja näin poispäin. Eli siellä on niin kuin paljon syitä, mutta suomalaisessa keskustelussa, kun me tiedetään, että meidän talous on polkenut paikallaan kohta 17 vuotta,
syystä, että Suomen talouden tuottavuus on polkanut paikallaan viimeiset 17 vuotta, niin mun mielestä nytten rumpujen pärinää Kyllä. Rahapodi lanseeraa julkiseen keskustelun aiheen, että eikö oikeasti suomalaisten yritysten pitäisi pystyä keksimään tuottavia investointikohteita, joka kasvattaisi yritysten tuottavuutta ja pitkässä juoksussa Suomen talouden tuottavuutta. Mietipä hei, sitä osinkopotti tällekin vuodelle, 12-13 miljardia. 12-13 miljardia? Jos se painettaisiin ahtopaineella vuosittain semmoinen summa, ja se totta kai varmaan kasvaisi silleen niin kuin vähän renta-porenta-tyyliin, niin eihän täällä olisi mitään hätää millään. Ei. Mutta toi on muuten aika, siis toi on hyvä oivallus, koska jos sä mietit sitä, että sä investoisit sen kannattavasti sen 12-13 miljardia joka vuosi, sen sijaan, että sä maksat sen ulos ihmisille, jotka ostelee sitten ulkomaalaisia telkkareita tai älypuhelimia tai sähköautoja, joka siis tarkoittaa sitä, että tuonti kasvaa ja vienti pienenee, eikö niin? Kyllä. Jos sä sen sijaan, niin kun yritykset onnistuisivat investoimaan kannattavasti, jos ei onnistu, niin fine, mutta jos ne onnistuisi, joka vuosi investoimalla 12-13 miljardia kannattavasti, tuottavuutta parantavasti omaan liiketoimintaan tai johonkin villiin ajatukseen niin kuin osa. No kyllähän tuommoisen potin voi vähän jo kokeilla. Niin, no eikö? Niin, kyllähän silläkin voisi saada vähän vauhtia tähän tekemiseen. Ja kysymys kuuluu, onko siitäkö tämä puristaa? Et me ollaan niin pullamössöityneitä, että meillä on tämä liiketoiminta, tämä nyt on ollut sama viimeiset 40 vuotta ja tällä mennään ja joo, liikevaihto ja revenuet laskee, tai siis liikevaihto laskee koko ajan ja tällä viivottimella kun vetää, niin tämä on game over 20 vuoden kuluttua, mutta ei me nyt haluta riskeerata tässä mitään. Tuommoinen määrä osinkoa, jos ne oikeasti se firmat sijoittaisi, niin se olisi kuin adrenaliini laittaisi kuule Suomineidolle, että se nousi sitten, että kuolleesta pystyy saman tien. Joo, suoraan niin kuin lähtötelineisiin ja siitä sitten eteenpäin. Mutta pakko sanoa, hei, tämä aihe, mä luulen, että me käsiteltiin tämä Beefy Battle tässä. Pahoittelut Sinkolle ja Nybergille, että joudutte semmoiseksi viattomiksi uhreiksi tässä. Niin. Me haluttiin tämä aihe... Voodoo-nukeiksi. Niin, me haluttiin tämä aihe käsitellä. Digitaalisiksi voodoo-nukeiksi. Te olitte just sopivasti mediassa. Joo. Otettiin teidät härskisti tähän semmoiseksi keppihevosiksi, että me päästään tästä hyvin aiheeseen sisään, että aihe käsiteltyy. Joo. Ja nyt se on niin kuin paketissa. Rahapodin nopein. Joo. Ja vielä tässä loppukaneeteessa niin on hyvä huomata Kauppalehti, joka just tänään julkaisi jutun siitä, että 4 firmalla saa niin kuin tällaista neljännesvuosittaista osinkovirtaa itselleen järjestettyä. Taisi olla Nokia, Citycon, Kemira ja Kesko, jotka siis maksavat näistä, niin kuin 3 maksaa osinkoa neljännesvuosittain. Niin, se on trendikkäämpää maksaa useamman kerran vuodessa. Ja se 4, oliko se nyt puolivuosittain, mutta joka tapauksessa, että toki jos kassavirta kiinnostaa, niin se on ihan fine, mutta ja noilla se onnistuu, mutta kannattaako se pitkässä juoksussa yhtään kenellekään, se on se kysymys. Siihen päätämme tämän cliffhangeriin tämän jakso ja ei muuta kuin kohti ensi jaksoa, laittakaa palautetta #rahapodi@nuude.fi. Moi moi! Moi! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.